Sähköinen ylioppilaskoejärjestelmä perustuu kahdesta osasta. Ja toinen on tämä sivusto, joka näkyy tässä, Abitti. Ja tässä sinun tulee opettajana luoda koe, eli koekysymykset. Ja kun koe on suoritettu, palautat vastaukset tänne samalle sivulle ja korjaat ne. Ja käymme nyt läpi, millä tavalla tämä tehdään. Ensimmäiseksi sinun tulee luoda tänne tunnukset. Ja kun haluat luoda kokeen, klikkaa plussaa. Voit antaa kokeelle päivämäärän tai jättää sen tyhjäksi. Tämän jälkeen luodaan uusi koe. Eli ensimmäisenä luotiin koepäivämäärä ja nyt sille päivämäärälle luodaan koe. Tähän voit antaa lisäohjeita, jos esimerkiksi haluat tällä hetkellä jakaa materiaalia paperisena versiona. Lisäämme nyt kysymyksen. Ja tällä hetkellä voit ainoastaan käyttää tekstipohjaisia kysymyksiä, mutta jatkossa sinulla on käytössä tällaisia työkaluja. Eli tämä Ideabi-sivu on myös sinulle tarkoitettu. Voit opettajana käydä katsomassa, minkälaisia esimerkkitehtäviä muut Suomessa olevat opettajat ovat ehdottaneet. Voit myös kommentoida. Eli tässä on monivalintatehtäviä, pari, järjestä ja niin eteenpäin. Ja voit jatkossa tietysti käyttää kuvia, videoita ja linkkejä. Mutta tällä hetkellä, nyt helmikuussa 2015, voit ainoastaan käyttää tekstipohjaisia kysymyksiä. Annamme tälle 2 pistettä. Ja kun tässä on käytetty kuvaa, voit hyvin printata ja antaa tällaisen kuvan paperisena. Kun olet valmis, voit lataa tämän tehtäväpaketin. Ja tämän jälkeen et voi enää muokata sitä, vaan joudut tekemään sen kokonaan uudestaan. Tämä tehtäväpaketti viedään sitten USB-tikulla opettajan tietokoneelle, eli koetilan palvelimeen. Kootaan ensin verkko. Jokaiseen läppäriin kytketään pari kaapeli ja pari kaapelin toinen pää laitetaan kytkimeen, mihin reikään vaan. Pari kaapelit ovat tässä kierretty kokoon, vaan sen takia, että pöydällä olisi vähän siistimpää. Kun kaikki koneet ovat verkossa, ota musta muistikortti ja käynnistä opettajan kone tällä. Tämä kone käynnistetään Escapeillä ja F9, jonka jälkeen valitaan USB-käynnistysmediaksi. Ja käynnistämme koetilan palvelimen. Selain käynnistyy automaattisesti. Ja seuraavaksi sinun tulee ladata kysymykset. Valitse vaihda koetta, jolloin aiemmat vastaukset häviävät. Hae sitten Exam-niminen tiedosto USB-tikulta ja lataa se palvelimeen. Tämän jälkeen käynnistä oppilaskone punaisella muistikortilla.
Ja samalla tavalla Escape F9, jos kyseessä on HP-kone. Kun kone on käynnistynyt, tässäkin selain aukeaa ja hakee palvelimelta kysymykset. Ja aloita ensin kirjoittamalla nimesi. Ja kun olet saanut luvan, suorita koe. Voit kirjoittaa vastaukset vaikka LibreOfficessa, kopioida ja liittää tekstin näihin kenttiin. Tai kirjoita vastaukset suoraan kenttään. Päätä koe ja sulje kone shutdown-komennolla. Kun koe on päättynyt, hae kaikki vastaukset ja siirrä ne näin muistikortille. Ja nyt tiedoston nimi alkaa Answers-nimellä. Ja sulje kone samalla tavalla kuin oppilaatkin. Ota valkoinen muistikortti, missä vastaukset ovat. Mene takaisin Abitti-sivulle, valitse oikea koe ja tuo sen jälkeen vastauspaketti. Ja arvioi sen jälkeen vastaukset. Jos on kyseessä useampi oppilas, käytä nuolinäppäimiä siirtyäksesi oppilaalta tai kysymyksestä toiseen. Ja tässä voit kommentoida vastauksia. Jos haluat, voit esikatsella koetta. Ja voit myös tulostaa vastaukset. Ja tässä voit vaikka tallentaa PDF-muodossa.